Pogostan kyläradio. Maarit Hämäläinen-Koljonen, sinä olet enolainen ja nytkin istumme täällä Louhitalolla Enon Louhiojalla. Sinut on nähty paljon Ilomantsissa jo vuosien ajan, etenkin kesäaikaan ja karhufestivaalilla. Kuka kumma sinä oikein olet, Maarit Hämäläinen-Koljonen? Joo, olen syntyperäinen enolainen. Vuonna 66 syntynyt ja sitten tietysti työn perässä aikanaan kiertänyt ympäri Suomea ja palannut 16 vuotta sitten takaisin Enoon asumaan. Ja tosiaankin tuolla Ilomantsissa olen nyt ollut niissä karhufestarin merkeissä 5:nä vuonna mukana. Tai tämä on nyt sitten, tuleva kesä on 6. kerta niissä merkeissä. No olet tehnyt töitä kuulemma myös Outokummussa. Eli minkälaisia hommia sinä olet siellä tehnyt? Joo, siellä Outokummussa vierähti 24 vuotta ja olin siellä kaupungilla kulttuurisihteerihommissa. Ja niitä niin kulttuurituottajan tehtäviä sitten senkin jälkeen tehnyt erinäisissä projekteissa ja tuolla Kontiolahden kunnassa ja sitten nyt viimemmäksi Maaseudun Sivistysliiton Pohjois-Karjalan aluejärjestössä. No Ilomantsissa olet tehnyt töitä erilaisille hankkeille, muun muassa Ilomantsin kansallistalolle, josta tehtiin muutama vuosi sitten sellainen pienimuotoinen yritys- ja kulttuurikeskus. Mediassa me näemme hirveän usein juuri sanan hanke monien eri asioiden yhteyksissä. Voisitko sinä kansantajuisesti selittää, mikä ihme on hanke? Hankehan on projekti, jolla on alku ja jolla on loppu. Ja hanke keskittyy sitten mihin kulloinkin. Vaikka esimerkiksi tämä kansallistalohanke, niin se oli tämä yhtiön tie 8 osoitteessa Ilomantsissa oleva entinen kunnantalo, josta tosiaankin hankerahoituksen avulla pyrittiin muodostamaan tämmöinen yritys- ja kulttuurikeskus. Ja se oli semmoinen noin 2 vuoden puristus ja ihan hyville jäljille se. Sen hankkeen jäljiltä jää ja jatkaa elämäänsä siellä Ilomantsissa. Hankkeeseenhan tulee rahat EU:sta, eli Euroopan unionista, eikö niin? Ja täällä hankkeilla voi olla monenlaista vetäjää, eli Maaseudun Sivistysliitto on esimerkiksi ollut niistä yksi. Millainen prosessi oikein on saada rahaa ja hakea hankerahoitusta? Kyllähän ne on pitkiä prosesseja. Vaikka jos ajatellaan, että hankkeen kesto on vaikka 2 vuotta, niin toki vähintään vuotta ennen aloitetaan hankkeen suunnittelu ja rahoitushaku. Ja monesti voi tulla sitten hankehakemukset myöskin bumerangina takaisin ja sittenpä yritetään taas uudelleen, eli pitkäkestoisia. Yksi hankkeesta, jossa olet ollut ja olet edelleen parhaillaan mukana, on kyläkierrokset. Ilomantsissa tehtiin viime vuoden loppupuolella ja sitä ennen Juuassa. Nyt ovat tulossa ja meneillään Lieksa ja Nurmes. Mistä tässä on kysymys? Tässä on kysymys kylien kehittämisestä. Tuommoiset kyläkierrokset on aloitettu jo joskus 2000-luvun alkupuolella. Ja nyt tietysti koronasta johtuen oli taukoa näissä kyläkierroksissa. Kylien kehittämisestä siinä on kysymys ja kyläläisten kuulemisesta, heidän ideoidensa ja toiveidensa kokoamisesta. Ja siellä sitten tietysti kylien kanssa läheisessä yhteistyössä on kyseiset kunnat, Maaseudun Sivistysliitto, Vaara-Karjalan Leader, joka on myös rahoittanut tämän kyläkierroksen. Ja sitten näissä, mitä mainitsit, näissä kyläkierroksissa on ollut mukana myöskin Pohjois-Karjalan kylät ja Pohjois-Karjalan sydänpiirin kylän syke-hanke, eli tämmöisen turvallisuusasioihin liittyvä hanke. Tätä tämmöistä hankkeiden yhteistyötäkin sitten on toki tehty. No kerroit aikaisemmin, Maarit Hämäläinen-Koljonen, että olet palannut tänne Pohjois-Karjalaan 16 vuotta sitten. Miten sinä näet kylien ja maaseudun tulevaisuuden ylipäätään? Näen kylien ja maaseudun tulevaisuuden valoisana. Siellä maaseudulla on paljon vielä käyttämättömiä mahdollisuuksia ja sitten tämä aika, jota on eletty tässä nyt muutama vuosi, niin on vielä entisestään korostanut sitä kylien ja maaseudun merkitystä ja maaseudun hyvien puolien merkitystä. Ja myöskin Pohjois-Karjalassa on jopa viime vuonna saavutettu muuttovoittoa maaseudulle.
No mistä sinä itse nautit nyt enolaisena eniten? Kaikista eniten tietysti nautin tästä ympäristöstä, missä saa elää tässä niin kuin puhtaudessa, luonnonläheisyydestä. Ja sitten toki pitää paikkansa se, että täällä myös ihmisillä on semmoinen omanlaisensa pilke silmäkulmassa. Mustikkamäen Blueberry Hill Festivalin esityökaari. Kukkoperinne on osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa näytöllä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarjo tietä kilometri ja halakopinon kohdalta. Pogostan Kylä Radio.